Josko nyt peli ei kaatuisi. Let's go boys. Se vitu hiiri seikkailee. Onkohan se Antero herännyt? Soita taas Antero läkkii tosta videopuhelu. Soita taas, missä Antero? Kisa! Kisa! Tuu ajaamaan! Joo, minä tuun. Noni, moikka! Sieltä! Konaa, saatiin konaa, saatiin Anterolle, että tulee ajaamaan. Tuli muuten kuin 20 sekkaa penalttia ennen sitä 20 sekunnin penalttia. Joo, siinä taas tulee joku taistelu siin. Se ei, what? Aha. Tee se, laittaa vitust hiilien maalle. On. Oh. Onko se niin japoni vai score? Varakuskiksi. Se on kyllä. Se on laittanut, se on laittanut. Haluatko miksi se on niinku... Voisko se Jeponin poistaa täältä? Se on unohtanut, että on taas kisa. Pitikö se herättää? Ei se kyllä sanonut. No ei se olisi varmaan laittanut mitään, että se on tulossa. Ei on se laittanut tänne kisailuttautumisjuttuun. On se laittanut. Honka. Oh. Oho. Joo. Se on aika aikaisenkin laittanut. Joo, se on mä en tiedä. Pitäisikö laittaa ruksi seinä? Pitääks mä muuten kolis ensi lauantaina laittaa keksiä ja pariksi tunniksi sitä Road Atlantaa? Mennään ja sillä aikaa älyksi. Ai, onks sillä älykkiä? On! Mä just mietin tossa. Joo, mä soitin. Tää on erilainen peli vaan. Mä soitin Anterolle, niin se ei tule ajamaan. No. Mikäs se on Saksan GPK seuraava? Joo, ihan itse. No sitä on tossa sano, että katsoitteko te Loria? Hetki pieni, ei oo nettiä jostain syystä. Antero laittaa. Nonni. Terve. Saksa ja Atlanta on ihan samalla aina. Joo. Ketäs tänään haastetaan? Tomppa ois tossa haastattavana. Tästä ei varmaan tuu ihan niin kuin Ai. Konaa. Kyllä tulee. Eikö mä vedän domino? Eikö mitä? Ettäkään. Mitä vallan mielettä? Terssialueet. Mä oon täällä liittää. Ei oo enää pääse. Ei oo enää kolme. No mut sille ei kyllä tehnyt helppo vittuukaan sille. No, kyllä se auto siinä ipuavussa. Siinä voitti ehkä 1.5 kymmenestä. Niin, mut sä oot kyllä siinä, et pysy immossa. Minuutti vaille and still missing. What the fuck? Käynnistän koneen. Kuka? Antero. Oh.
se tää vitun paska haluu toimia. Sitä se, jos se ei oo kuudelta loppuissa, niin sitten lähetään. Ei toi. Näyttääksä kovin mitään? Mä laitan pystyä. Mä laitan tätä, ei tullu mitään. Joo, sä oot viimeinen, sä oot tupla väellä. Ah, no niin menikin. Jee, jee. Se on. Ho. Ajattelin, että netti leipoo taas vai? Vaiheesta, niin. No niin. Sä oot toiseksi viimeinen. Mikä varaa hinni liivoi? Villi vanhaanko niistä mäkin, että villi vanhaanko? Niin. No niin. Toivottavasti teki isää. Siihen vastataan. Mäpä koitan altta pelätä. Toivottavasti ei nyt saada vettä, saatana. Mitäs toi Mikko? Ei tuu. Mikot saa varakuskina. Sä haluu takaisin varakuskussa. No. No niin. Laitto mullekin viesti, että varakuskina haluu olla. Ei oo aikaa reenata. Mä laitan teille viesti. No mä sanoin, että laita Henkalle viestiä. Wow, 17 kuskia. Ja sit se laittoi Hyttiselle. No, ei, mä itse. Ei, kun mä invoisin sitä tohon harkkalappuun, niin sulla laittaa sen haluun. Milloin on ollut näin monta kuskia viimeksi? Australiassa. Tuu 17. Oli se mitään. Olihan meillä tuolla Bakuussa ihan vituusti kuskia, 19. 18 vai 19 oli joka. Oliko se Bakuussa? Joo, Bakuussa oli ihan vituusti porukkaa. Koska mä olin 18 siinä vissiin ekalla kiekalla. Joo, etenkin oli. Niin, terve. Tänään mennään Alfa Romeo Racing hengessä. Ajetaan kyllä Renaultilla, mutta ei se haittaa. Silleen voi vastata vielä tuo auto. Tuliko se? Pitikö sen ton? Ei, tuli jepon niin. No ei. Let's go, let's go. Let's go. Mitä me tehdään? Mitä? Ootellaan nyt hetki. Hei, no niin. Aha, sieltä. Panaa saatana. Jee, Antero. Uhuu. Onneks herääty. Tietenkin paskasti toi. No mullakin voi jotain paskasti nettiä. Mulla datte. Sano se sitten, niin mullakin. Sano se sitten, kun niinku oot lopussa, mä laitan sulle vielä yhden inviesin. Go, go, go! Haluatko sä laittaa mullekin varaa inviin? Joo, mä laitan sit sen mulle. Jes. Tämäkin voi laittaa simulaation. Joo. Ei, kiitos. Mulla on kovat odotukset tähän kisaan, mutta saa nyt nähdä. Tulee nyt tulee vettä. Toivottavasti ei nyt oikeassa sana vettä. Toivotaan. Pitää investoinnissa muuten saa niin. Niin. Siellä on aika todennäköistä. Sadetreeniä nolla. Samaa mä käyn nyt. Aivan, sadekeli se on. No joo, se on interkeli joka tapauksessa. Se on kyllä. Toivottavasti mulla on ykköshaasta, mitäs tää tomppa niin päihittää tästä. Ei se on niin fiksuu musta laittaa sulle mitään ride haittaa enää tässä pelissä. Ei niin. Jos se on interit, niin olen. Joo, mä laitan vielä vertille ja missä on vertti? Vittinen, se tupit. Interillä on kuivankeli se tupit. Tompa jos päihittää, niin sit mä pidän jo kovana suorituksena. No, sit voidaan mennä. No, tompa on niin saatanan kova. Ei, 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 kolis. Kolis pekkä! Autovalinta. Kato, ei edes kaata. Ei, ei enää kaata tää peli. Kaatuks jollain? Ei, kolis vaan. Ei. Mä laitan vielä invite onneksi. Sit mennään. 86. Noin. Vaara. Haa. Hanaa. Haa. Hanaa, jos toppa ei mennä redittää. Niin, nyt lähetään. Se on muuten mikä sieltä. Nyt lähetään. Nyt lähetään ajat. Ei ku tänään. Ei, ne oli eile. Eile. Eilen oli kekkerit, ei ku hetkeni. Kekkerit. Hyykkeri, kaakeri, kookeri. Naapuri. Ai saa nimipäivää ootella. Hyvää nimipäivää, duippi. Aate 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 8, 19. Noudat setupit tulla. Voi pullottaa yhden softtimenon, kun ottaa softtari. Se oli aika hasu. Aleksi, onko sulla vielä mun setupi? No. Mä oon muuttanut sitä vähän. Onko VSR setup sovi? Mitä? Onks Aleksilla setup? Se on vähän erilainen. Se voi ehkä yliyhätä aikaa jos.
Mä pistän viestiä, se katkaisee sun kurkku. No niin. Siellä on vittu setupää jollain. Ei ole se, anna setupi. Mulla katkee kuulemma kuulemma. Sadetta! Wow! Ei ole. Ei saa rahaa. Vittu! Yes! Mitä ollut? Yes! Vittu yes! Vittu yes! Sä et tuu tykkään tästä. Huh! Tykkään susta. Ok. Mun pitää auttaa pää. No joo, ei, ei kiinnosta Viri. Out the back. Mihin sä laitat? Mä laitan Steam. Ok. Mulla ei oo vaan overlay päällä, mä laitan sen pois. Vähän no vittu näet nostaa. Ehkä vähän setupia tässä. No niin. En nosta. Mikä on arbitteella? Vittu kun muistais. Si 50. 50 kona! Eipä ollu. Näillä lähetään. Näköistä, jos ei pärjää, niin sitten ei pärjää. Nyt pitää äkkiä mennä radalle, jos rupee sotamaan. Tää on tämmönen brittikel. Pulvet se tappuu. Mä olenkin sateenvarin täällä autossa. Sulla on Rolls-Royce vai Red Bull? Onks tää rata märkä? No pitlane ainakin on vittu märkä. Sun mitä vittua? Kiitos oikein paljon. Tää täällä on märkä rata. Niin onko ne tässä vesi on tää märkä rata. Ei ultralovella on märkä rata. Jaa vittu märkä rata. Pääsin vasta, pitlalle ota ollut se tulkoon. Tämähän on ihan selvästi märkä rata. Oo, nyt tää. Tää helvettiä. Mulla on ainakin renkaat ihan lämpö. Ei nyt kovin märkä. Kyllä täällä vesipisa ei nyt kovin märkä. Tää on bankkikierrossa kuin ihan vitun paska. Ei tällä sada. Ei sadakka, ei missään voi se on satanutkaan. Ei tällä ole kosteja. No ei niin. Se oli siinä... Ei oo kosteita, ei. Ei täällä nyt oo täällä radan lopussa. Tuu. Pärillä lähtee. Pärillä? Miten tää niinku... Vähän ali ohjaa saatana. Lakaa sit. Mut se myös lakaa. Ainakin viime kisa meni ihan hyvin. 273. Yllättävän hyvä bankkeri kierrokseks. Ei tavallaan vaan, että monesta jakkaa. No, tämäkin aika helppo. Kannatti prakkaa vähän dimetriaa liikaa.
Siellä 25-9, vittu, eka kierros. Come on, mitä vittua. Täällä on tää saatana eSport-äijä. Ei terve. Herra, mä oon laarilla. Mä tuun vaan täysin. Nyt on saatu avattua ainakin. 2.7.3. Toi on ihan hyvä aika itse asiassa. Oma itselleni ainakin. Tossa saa kyllä vitusti pois vielä. Mulla on bensaa muuten. Se on aika sopiva määrä. Vähän voi kyllä ehkä, mä en tiedä. Tää pitlen yhä sellaista kosteja, ei kata nyt Aleksi, eikö ole? Herreen jumalaa. Tätä pölyy. Pölyy. En tiedä, kerkisikö ihan 4 metoa ajaa? Eka mutka vihannes. Yli ohjaako vähän? Joo, täällä on näitä eSports-ukkeleet ajamassa, niin nää on vähän dominantukkoja. Käänsy visi vähän liian aikaisin, sitten alkoi korjaamaan sitä. Voin koht nopea näyttää noita aikoja tossa. Unsafe release. Tuomari panemassa näin. Meitähän on aika paljon tossa. Heittää. 8. Aha. Flying Wing 26. E-sportukko, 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 e-sportukko. No se kuka tätä vihaa niinku sydämensä kyllyksessä. Niin aika hyvä bänkkeri multa sille. Ei, ei oo reisin raiva. Tääkin on e-sportukko tai Flying Wing, mutta se, sille ei oo ikään ajaa e-sportsia vielä. Mä käyn viime pelissä tällä radalla kovin nopea ollut, mutta tää on vielä haastavaa ajaa. Toi on ihan ylivoimainen tuo Flying Wingin pääradalla. Aina tykittää aikaa, jos jotain 2-5. Mä pääsen just 26. Mä oon ihan 50 reippiä siinä. Ja koita 1-5 siipiä se niin. Kakkosektorissa 105. Mulla on ihan eri sijoit, mulla on 3+. 36? Koliks se? No toi riittää paljon. Jos mä näytän sieltä ton close. Ei riitä, Lassi, sä ajas lujempaa. No, saa olla aika täydellinen kierros. Mä oon kollossa. Joo, että semmoista se on, kun kattoo tuolla. Eikö nyt tässä alta päin? Ei saatana. Mä katsoin vaan pori pyrjää jo. Pitäis kannattaa 5-5 En mä kyllä uskalla. Mä otan kisaa joku 5-5. Tässä pystyy parantaa helposti. Oh. Laita palas se, mutta ei mitään kyllä. En sais. Kato on tuo. Juppe. Noniin, nyt. Mä joudun invaan Flybeanin.
Perkele. Mä en tiedä uskallanko mä laittaa sen tähän. Ei ehkä. Mä, mulla ei oo mitään todistettu poliiseja on tulossa. Miks Börje on rastiauto? Et sä nyt muista. Börje rastiautona. Börje rastiautona, miks? On ihan vittu yks ton Börjen täkkylin, saatana. Mennään ihan loppuun. Paljon sä ajat? Paljon ajat? Huhhuh. 101. Mitä? 41. 20. Mä sain ihan vittu, mulla lähti lapata sitä auto tossa. Eka tää niinku vika mukka ulos. Lähti tietyllä. P9, aika hyvin. Siinä meni just joku... Nyt pitäis vittu saada parannettu tosta vielä. Vaikea homma. Mä haisin Mikos se. Mäkin joudun vähän jarrut ottaen näin stoon väylä vai. Onko tää vähän soft medium kisa? Täällä on... Passella on ykkoa kakkos sektori parempi. Taas... Oliksella on kolmos sektori parempi. Äkkii uutta kumia alle. Paljon sä ajoit? 1.88. Just kerkee varmaan 2 vetoa vetää ehkä. Siinä ja siinä. 5.26. Tää voi kustaa tää strategiaa nyt. Vittuus. Mulla on paljon bensaa. Oi vittu. Ois kyllä kannattanut varmaan käydä sitä koneen uudestaan. Mä annen maun haivaa toi siiven piilossa. Onkohan sankki nopealla, kun ei yhtään mitään hajua. Toivottavasti ei ollut nopeella, vittu mä en kattonut yhtään. Aika pro. Niitä tulee, kun sä lämmität siinä. Eikö jo niin? Noit hinnat, voi sanoa. Joo. Hope so not. Mäkin ajattelin, että auta. Oi voi. Ei yksi tuosta ois oikea kuvaa. Olet poliis ekas sektorissa, mä 47,000, se saa nopeampi, jota jos mä olisin ajanut saman kuin sä. Niin, ois yhdellä tuhansilla lois. Siin mun tuli virhe ja vikas. Kyllä mistä ainakaan 4 pitäis olla. Sektori on hyvä, se lähtee joku 30. Mikä sektori lähtee 20? Tuolla pika lyhyessä vaiheessa. Se kerran pitoa niin paljon. Pitää vähän leveäksi kuin vähän. Vielä bensaa vähän pois. Ei voi olla. Ne ei oo deltaa ollenkaan. Ja nyt voi jotain vähän leveäksi. Jääpäni voisit sä saada kierroksia. Juu, et sä oot tähän. Oh, ankka tuli taisteluun mukaan. Sillä kun se vikasektori näköjään vielä. Vois saada. Mennään ilman kausupuolisen tämän seuran. Kopsi, mikä tää on? Siinä oli aika illegaal. Ei vittu me ei! Kyllä se menee kun oikein, kaikkein. Ei näillä siivit. Kakkossektori pohja. Haista viittu mikä huijari peli ei oikeesti tuu ees. Oli aika dirty.
En aja loppuun. Ei vittu, huh. Joo, nyt mä laitan sen ensin. Kerkii vielä hakee yhden setin. Vauhtia. Karmia perse. Tässä kerki yksi setti hakee vielä. Ei ihan kerki neljä settiä tätä aikaa jos. Minä en oo, mutta mun takana mä en tiedä, onko siellä Tororossa nopeella. Nyt vauhtia, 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 vauhtia. Pyörien auto ihan pikkuraa. Lähtikö yksi henkilö nousta mun ohi, Kojotti? Mitä? Sua tässä katselen ja osa. Mä yritän nyt päästä vielä kiesille. Tässä on vähän kiire. Mitä imua? Mä voin antaa sulle imua. Ei tarvi. Tukko on ilo kohta pitiltä anna mulle imua. Helposti kerkit. Nyt tää on sit one shot. Kaikki tai ei mitään. Saa aika hyvin mulla ainakin napsuttaa, että menee tommo. Saa kyllä aika paljon eksin tästä ove, että vetää tommo. Ei. On on niillä siihen kolmas sektori alku. Mä tuun nyt vitiltä. Joo, mä oon täällä kohta alalla kierroksi. Jännittää vähän. Ei saa jännittää. Rennosti. Ehkä tää rennosti, mutta kun jännittää liikaa. Sieltä tulee paljon aukia. Pelästy jo. Jos mä annan slipstreamin, niin eihinkään mä enää ite kierrekseen. Joo. Mä en tiedä, haluut mä riskeerän. Mä nyt oon täällä sulla. Ei sit liian kaukaa. Seuraanko liiksin kierrekseen? Pysyn tässä vasemmalla. Joo, ei hirveesti yhtään mitään. Ei sä vaan rikoit mun linjaa. Tulee paineita. Joo. Sä oot just siinä reissivaajalla. Et mä ollu lähelläkään sitä mutkaa, niin mä voin olla reissivaajalla vielä. Ei kun mä joudun mennä päistää sua, niin mä vähän sanon kuulemma siihen. Tiiä sulta. Onks Mersu nopeella? Tulee sä vedit puolikymppää pääsuoraan. Vittu hävisi tossa ihan vitusti. Hamaa. Vittu kun liukkuu. Jeetuna to. Aha, näin mulla on viime paikan penalti. Ai ja. Pekka oli keskellä tietä. Ai ja. Eikö se tullut siitä, kun sä oot mun päällä? Ei. Vittu mikä ero. Ai päällä, otin ai pois, niin saattaa täyttää vaatia lipu. Vittu ei ihan 26. Prrrrrrrrrrr. Kujohti! Vittu sä jäkki. Yes! Yes! 10,000 osaa sulla. Konaa! Voi vittu! Voi kun haha, haha! Vittu kojotti! Mä luosin sua! Ei vittu! Ei nyt menny ihan putkeen aika ajo, saatana. Ei se reverse strategi muuten. Ei menny ees 26. Vittu se. No ei ollu iso ero. Saatana. Nähti ihan meni pikkasen leveäksi se vika, mutta mä olin 16.
Niilo, mitä vittua Niilo nyt? Niilo, mitä sä siellä teet? Ei siellä ole. Nyt on autot saattunut alussa. Tihku sadetta alussa. Ei ole. Ei saatana. Taas kriisatit. Oli vahingossa Niilon auto. Oh my fucking god. P11. Joo. My fucking god. No ei perkele, perkele. Onko joku kusajalla saa painaa? Virhe ei ole aina siellä joku. Ja aina joku paine. Ei. Jep. Joku ei kuulokkeita edes huuta heti. Jep! Paljon nää meiliumilla pitää vettää oikein. Onks joku, joka ei oo valmis? Se on voi voi, jos ei oo valmis. Ketä paino? Noin. Hei hei, ketä painoi? Voi painaa kukaan vaan silloin, kun tätä videoa katsoo. Ei ihan mennyt aikaa jo 26, mutta lähellä oli. Se on se lähettäjä. Ei sen koppia oo tossa. Joka lähettää meitä. Onhan se tossa. Mä en näe sitä. Se on sen vihreän laatikon. Tai vihreän niin tuon tolpan. Mä näen sen jo nyt. Aha, joo. Lights out and away we go. What a move. Onhan mulla deltaa tässä kisassakaan. No. Mulla ei ollut kuorissa. Mä oon kyllä ihan täys sysi lähtö tässä peliin. Katsotaan nyt mitä tapahtuu. No onneksi on fiksattu niin, ettei lähde kaikille. Olis on aika varmeja ei. Kyllä heitetty torneisiin. Kylmät renkaat, kun mä kävin. Kylmä geeli. Oh, paljonko mä et jäänkin? Jaha, joo, kenen lagaaminen sitten alkaa. Se on aika pieni laki vielä. Voidaan kiitos. Täytyy toivoa, et se loppuu. Ui saatana perse. Sen minä haluan nähdä, saatana perse. Se on punaa. Vittu. Oliko se ankka? Oli. Mitkä ihan käytetyt softit se lyö tohon loppuun? En tiedä yhtään. Vittu, kun sä oot joutu kattoo taakkapäin, ettei näet kukaan syöks. Tuli syöteen ja... Mä en jarruta vielä. Noniin, come on. Menee viisi rinnan pelkeen. Ai ai ai, ohitti sieltä ja sieltä lähtee ohittamaan. Muistakaa engelsin ensimmäisellä kierroksella ei pitellä. Sä voi olla tämän kerran. Ootko varma? Eikä sä mut kun sä voit. Joo, mä voitan kautta. Älä tee mulle sidepoint glitsiä sitä finiku. Eikö? Ei tässä, ei tässä. Sä tulet kokemaan Vettel-simulaattorin nyt. Eks juu mitäs sanoo Ankalle? Startissa Kimi Räikkönen simulaatio. Niilo? Niin, mutta eks ois pitänyt Venäjä? Aha, mä unohin lähtenä. Niin joo, kyllä. Ei vielä nelas. Ne olikin aika nopeet valot. No oli hattu. Loppi, mihin sä menet? Ei perse silmä! Nyt lähti siipi. Joo, mä ajoin sun silmä palaa yllä. Onneks se yli simulaatio tämän. Wow! Yes! Ah, perse! Mitä te hommatte? Mitä saatana? Mitä helvette te teette? Mä ajoin vaan suoraan joku tulin takarenkaan. Mitä vittua? Mä sykkäis.
Tuu illegal overtake. Ei se ollu keltas liput. Onneks ei mennyt siipi! Se kyllä henkkaa meistä niin pyörä hiukkuus. Ei helvetti. Joo, tarvittakaa. Mä ajoin nyt tähän, että sillä oli joku vielä tulossa. Tuo niitä... Siihen meni minun. Siihen meni minun. Meni kyllä oikeastaan jo edellä. Saatana Pekka Poro ensin pelas aikaa ajot ja nyt niitä vielä työttöt radaan pyörä. Onko kannattaako niitä hardeja ottaa? Meni vaan leveä. Mä oon pakko ne ottaa. Anteeksi tiedä skirtoa. Ai voi. Hardema. Mä tulla tulee se. Mitä mä teen? Hyvä, että siinä pitelläkin särkynyt pipaa sen suoraan poriin ja vähän tai kun se ei särkynyt. Vähän vaan. Meneekö ne jokalla? Mitä pelkää? Mä en oikein tiedä, mä vaan lähdin ihan vitun kompaa toisin suoralla ympäri yhden joku takaliin taho. Mä vaan ihan suoraan yhden, mä vaan tein ihan suoraan. Tappa mua edemmäs. Miten näin? Vaikea ajattaa mutka tällä mediumailla. Eikö se on vaihtu siipeen? Ei. Jaa. Onko tää rengas paska? Aika lailla. Onko sun rengas sikka vai? Ei, on rikki, mutta ne niin. Ensin Pekka Pura pyöräytti kerran ja sitten niin vielä Henkkaa piti väistää, kun se tuli poikin aika sille rataan. Kuitenkaan mä äänen, että sillä oli joku takaa. Sitten pyörähin toisen kerran, että oli niin, että se tuli renkaan. Se on latempusta. Se on itse kaikkea. Ei kun on. Ja on vittu vielä melkein kiire. Tätä varten kun sä koetti mut herää. Ei vitu Jookeni, vittu! Älä nyt tota pistä heti. Pistin ranttaliks. Tota onnea kaivaa. Vittu Jookeni, väit mun siive sitten. Kivaa. Meikö mä sun siive? No kyllä. Kisa on lopussa sitten. Kisa on vasta alussa. Oi hyvää vitu päivää. Lopussa on vaan kisa on alussa. Oi vittu, että ei meinaa. Ei se ole penaltti. Kellä ei vielä penaltti. Kiva vittu täällä keplotella nyt näiden siipirikkosella täällä. Ei perttelä. Vitu Jookeni, voi vittu. En oo menossa vittu varikolla. Jätkä sai TRS. Eikö se aika aikaisemmin tästä? Eikö niin, ei sähkö tänne. Mitä siellä on vittu takaana? Shit!
Havii niin vitusti kun toi siipi rikki, saatana. Pakko taistella kummenkin. Ykkös mutkasta varmaan. Samoin poliis. Mä halusin just tänne. Mäkin, koska nyt ankkaa heittää, kun mä oon niitä drivelta. Tärkeintä on, että mä oon suettaja. Käytikö se kaiken ERS, että tää on koko kautta? Konaa! Fini. Käytikö kaiken ERS, eikö ERS? Vittu kun joutuu ajaa niin vittu vammaisesti. Siltä kohta tulla. Miks tää on tämmönen jono? Voisitte ottaa meitä muutkin vielä siihen jonoon. Niin. Joo, joo, ootelkaapa. Safety car lähtö tehdään. Tää mä tuun kyllä kohta siihen, koska tätä ei kierrytä. Ois kiva olla samalla kierrytä. Valtteri! What? Mistä? Kuka mua takana? Ei hyvää päivää. Mitä vittua peli? Ei mun takana ole ketään. Mitä? Mitä? Mitä helvetti toppa? Mitä? Vittu tää videopeli on yks syöpänen paska. Vittu mä väistin tuonne nurmikolle. Menikö onkka pitäen? Joo. Näkyy vaan sitä, kun sivulta tulee jotenkin perää ilman auto. Tuo ei ole kyllä mun vikaa, sulla meni siipi rikki. Ei mennä. No. Jätit niin ovea auki, että mä päätin mennä. Mä olin ihan normi. Racing oli totta kai. Jep. Nyt käy ihan aikasi jotain. Täällä on niin kuin tuossa. Rattiika vaihdossa. Voi vittu. Mikä laki sieltä puskinut yhtäkkiä vaan? Ei mä ollut minuutti eteen. Siis mä en uskalla ollut täällä. Mitä järkeä vittu ajaa tällä rikkinäisen paska siinä tässä. Pyörän koti kuumenee. Mitä varningin? Jumalauta, ankka vetää joku sekunnin johon tuohon. Mihin asti mä putoan? Kävikö se varikolla? Vittu mitä lähellä! Ei saatana saa holdot mua. Sulla on aika varikolla. Jep, mä haun. Hahaa, mä oon kutannut ykkösen. Joo, aina näin. No ei jos nyt vaan. No vittu noin kauan. Ihan vähän. Kyllä sekunti on silti. Kyllä mä tohon pääsen aika hyvin noitten eellä.
sankka, vika mutka. Nyt eikö Rosana? Ei vittu, mulla oli wing damage, oh come on. Ei vittu, 5 sekunnin time penalty, no ei vittu. Jopa joo. Enpä saanut pois vittu. Ei se ollut takas esimerkiksi, että oli rengas tuosta. Meni ihan vituralle tää kisa. Tyhjästä vittu, ei hyvää päivää. No, en se tää viimeiseksi pudonnut. Silverstonein mestari on ulkon. Ei liittyy motiin. Vai Finni, kun lähtee? Ei vaan tuu. Ei Finni tossa edessä. Jos Lasse on pitää. Vittu, mulla on menossa tulossa haarkit. Haarkit. Mitäs kävi vaan? Ai että on kiva ajaa koe ja siipi. Wow. Tää on aina ajaa kun joku pokka edes. Niinku se sulle ei oo enää derse, niin miksi kunnossa sä olis kova? En saanut. Tää keskittymään koitaan löydössä. Onks sun kolis maaleen vihreällä kelta? Mä kentii kaitoi maaleen. Huhhuh. 26 sekka Aleksi, kamaa. Oho. Oho. Ei mä pärjää vittu, kun mulla tuli 5 sekka time penalty ja vittu kaikkea mahdollista. Siipi paskana ja... Kusahti koko vittu kisaa. Vaatte paljon tulla eteen matkaa. 42. Ei vittu ihan 42. Vittu kun mä saan illegal overtake niin ilman mistään. Niin, mitä sä oot niin sikaa? Ketään ei ollu mailla eikä halmeilkaan ja illegal overtake. Olisiko sit ollut toi börriä? Mitä? Et veikkaa et just tuli illegal overtake ku mulle tuli se. Me ollaan desynkissä meinaa.
koiluttaa ihan vituusti. Sillä on vähennetty. Oliks se, voiks mä ottaa toi ennen? Tää on se Vetter simulaattori. Olis ja... Taas kyllä se pinnasta. Joo. Mä etän kun toi kolis ja Lasse ei oho! Mulla vittu ollu ritsillä koko ajan vittu. Ei koskaan, mä en faster tän. Mosa vähän kuumana. Vittu kun antoi siitä. Näyttää vaikuttava vaan. Minkälaisia kiekkoja sitä kerätään? Ho. No niin. Vitu time penalt, perkele! Mä ois huomannu sen ennen kuin meni pitää. Okei. Niin sitä ei ole lisää seinää. Ja sitten korjan. Eihän niin pitää tehdä, ei se muuten korjaa, jos se on vihreä. Joku spinnas, aiku pörjä, mitä vittua desynkkinä. Kahden vittu desynkki. Vittu, että putosin kauas, kun mulla oli kaikki penaltit ja siivenvaihdot ja kaikki. Meinasko Lasse voittaa? Sen näkee maalis. Kyllä kun joutuu ton Aleksin kanssa taistelen. Ei oo tota kolme toki. Tää taistelen, aika kovin. Tosta vaan battle ton Anderon kaa perkele. Jeepone. Mä oon tällä hetkellä koliksin pelinappula. Kataa vittu rastiautolla täällä. Jep. Tuo menee ihan helposti. Latautu. Ei mennä halpeen. Koliksella ei mennä. Mitä tapahtu kenelle? Mitä hähtä? Kaatuiko Penni? Mä kaatuiko netti? Kattokaa nyt vittu, kun täällä on rastiauto. Koliseli muuten tota ihan oikeesti, että Henkka... Että Henkka oli seinässä. Tästä ohi. Vittu. Konaa. Revi kätsi. Joo. Ei tässä oo mikään kirve. Joo, haloo. Mitä vittua tää kisa on? F1 niinku jää. Pääsee sammuisesti. Kahdella on nyt tää... Haha, flying off. Mitä vittua? Saatana. Vittu, paskalin. Mm.
Kohta tulee Antero kanssa vähän taistelua, vittu. Saa niin vitu paljon lujempaa. Oho, nyt meni ihan vitu. Se vittu vähän hidastaa, että mä saitin. Hana on vallas. Mod push, mod push. You can use overtake. Antero, että mä... Epäreilu, niin paljon teho. Last overtake is available. Pysty pys. Onko mulla mitään? En mä pääse. Kuka joka voi sinne? Karhatus. Mulla on tomppa. Tuppe. Ei pysty. Oh. Joo, mä pakotan just mä en pysty. Kovi kohta hiilostaa Iäpolina saa takana. Vittu ku meni leviäksi taas, saatana. Onko mut jo ensi kertsikin? Ei jätkin rokkaa, ei ole. Aurko on jotain palaa tähänkin. Ainoa positiivinen juttu, että mun edessä on ainakin kerätty niitä. Ei tätä ollu. Oho, semmonen vikasektori sieltä kamaa. Rupee haarit toimimaan, saatana. Kolleksella on kuivilla ja... Kolleksella ja duivilla on 3 sekuntia ja... Mulla ei oo. Eikä Lassa päivä. Ei vittu, oliko se koosiauto sinne, kun joltiin pienessä superiaan? Kyllä. No niin, hyvä ryyppi. Taisteleppa sen kanssa. Kyllä, Aleksi vastaa Aleksi. Oh my god. Ero pysyy koko ihan sama. Vittu. Semmoset. Ihan kaikki nykit tuonne taas. Shit! Sit on Ersi on vaikea. Ei saa Antero kiinni, vittu hyvä. Onneksi. Onko tämä pörje aivan, onko tämä oikeus? Ha? Missä kohdassa se sulla? Tuossa mun esis. Mulla ei oo ku sinä mun takana. Aijaa. Mä mietin ku sä menit läpi tuossa pöristä. No, pörje aivan. Pöri on desynkkinä mulla ainakin. Jaa. Ai ai ai. En tiedä mones pöri on. Tässä on 14. Aha, ok. Tää on nyt 15. Ai jes. Mitä vittua? Vittu tää on kyllä hyvä peli. Ei terve.
Jumanko se ei saa mua kiinni, kun sillä on joku ghosti autossa edessä. Teistä safety karja tullut. Huhhuhhuh. Tässä vois olla spinni. Sinne tulee sitten. Vittu! Puskee ihan vitusti nää mutkat. Saa hyvä ulostua tosta. Vittu. Mitä 6 sekuntia? Mitä? Ai perhti. Pikkusen paremmin jo. Vittu loppu erssi. Vittu. Kumpi saa erssi? Vittu oikeesti kauan. Konaa. Ui saatana. Lähti perä vähän alta. Varo! Nyt meni lukko. Hui jumalauta. Jaha. Mä droppaan sitä persistä. Et droppa, kun kyky vetää nollolla. Se on pelimiehen liike. On. Jotte ne on mulla kuussa. Konaa! Sitten ei mulla.
Ui vittu, mikä lakipiikki. Monessa on... Mä en tiedä yhtä, jos mä saan warningia, kun... Mä lähden tuon... Moneten osaa... B1. 3 sekuntia vähän. Sitten saa sen katon. Uhuhuhu! Tää vittu kun tulee hiki. Kaksekkaa mulla. Kaksekkaa? Ei ku 3. Mikä ränkki tuottaa. Niin siltähän mun meno kyllä vaikuttaa. Se ekaa kirsa oli kyllä aikamonen ränkki niin. Renkat rippaa, 6 jalkaa. Joo, mullakin. Se on 5 pahaa. Pyöreit on pääsuorille. Ei vittu taas, kun toi pörjä tossa edessä. Nyt se pörjä on mun edes tossa taas. No niin, onneksi näitä mun on... Rastiautona. Ghosti vai ei? Ei oo ghosti ees. Oi vittu, mä ei, communicating with online service. Mitä helvettiä? No vittu kun mulla on toi vittu saatana pörjä tossa edessä. Mä en nää... Oho, mä en nähny tietä, mä pystyn ajamaan. Communicating. Kuinka lyökäri siellä? Hiljaa. Nonella. Mennään me luokkaan säkkiin. Täällä operaatio säästö menossa. Vittu kun mulla oli toi pörjä edes, sen takia joudun jarruttamaan ihan vituusti. Joo, mä tiiän. Tästä tulee vielä tyykkä. Vääntä P10. Moottori huutaa Brandon Leen lailla. Osiaan. Osiaan. Sulla on desynkki toi sieltä. Sun pitää kattoo aina siin loukussa, et onks sulla desynkki. Pitääks sulla uudestaan? Joo. Jos sulla on ne 3 pistettä tai... Tässä pelissä ei oo 3 pistettä, vaan tässä pelissä vaan sitten pyörii sieltä. Haa. Vittu ku kirkastu keli ihan vituusti. Kauhea auringonpaista. Mennään wow, vittu pajilla. Mitä se tapahtui? Olis vaan ajamaan perseeseen, vaikka mä pääsin Billy teille ohi. Kiitti Henkka Podimista. Oho. Ei se kalis enää nyt päästä. Tää mun peli on väärä. Tää näyttää, että mun käppi B10 on 4 sekuntia. Vaikka tässä on jotain sekuntia. Jos tykkää tuolla, kun se röjö enää. Onneks mä saan hyvää ulos tuo tosta? Tuo kahdekkaasti. Olis B10. Onneks se paljon se eroa tonne? Onneks se? 3. Vittu!
kolistais nähä vaan punaista siinä vaiheessa. No en mä sit etenkin mitään kuvaa. Vitu siipi, saatana. Meni, tai missäkään kohtaa se meni? Ainakin minun perseelle meni. Ei siinä, se meni jo kisa alussa. Sitten kun mä en pääsit tuon kajotin lähein. Koneetkin huutaa vittu sanota viin. Haha! It's all over, it's all over. 67 on takana. Onko Lassilla pena? Ei. Legendaarista. Yks kierros enää. Renkaan jäljellä tuli tuossa ilmassa. Huhhuh. GG Lasse. Vittu jääponi, jes! Oikeesti toi säästäminen oli niin vaikea. Holy fuck! Mulla oli koko ajan... Mulla oli pensaa... My fucking god! ...kerrankin näin päin, mutta... Ersu loppu kyllä keskeen kaikki. Oli niinku piti käyttää ihan vitusta, mutta se oli mukana ku... ...siiprikki. Mulla oli joku 30-10 koko ajan. Vittu toi veppi kyllä, saatana. Pimeenty ihan huono. Joo. Ai saatana. Nyt näkyykin jotain, ei vittu. Ai saatana. Oli pakko tulla. Kiinalainen poika. Munkin oli hyvä kilpa ajaa tätä itseni kanssa, kun se on kisaa. Ah! Mitä näkö vaan kannatussa, kun oli kunnon määrä? Mä en tiedä, mä ajoin suoraan. Mä ajoin hävisin 34 sekkaan. Hirvellä samalla seinää, vaan mä en tiedä yhteyttä vaan. Takana jättää. Just tänä, että kun harjoittelee johonkin kisaan, niin sitten... Ei huonosti. Millinkille mä haluan nähdä mun striimi, että mitä... Mä tiedän sitä kyllä varmaan nähdä. Ah, oh, shit. Joo, Vettel simulaattori oli... Vittu mikä kisa, auhua. Mä ajattelin, että mä tekisin yllätyshyökkäyksen kolikselle, kun se yleensä vetää sit level linjalla, niin... Siitä yhtäkkiä pitikin tiukkana. Missä vittu? Eiks tää nyt... Ei vittu, kaatakoon vittuu peliin! Aleksi ei varmaan huomannut, että mä olin siinä sisäpuolella, tai ollut olettanut, että mä voisin mennä siinä. Se oli kyllä mun vika. Ihan paska kisa oli. Kympiltä seuraava kisa. Seiska kiekalla niin vitosti. Kympiltä alkaa seuraava kisa. Tossa.
Se on sit ulkomaalaisten kaa. Apex Online Racing. Se on Kanada. Ois ollut muuten hyvä kisa, mutta kun vittu se... Mä osuin aika vitun kovaa. Siipi meni paskaks. Kun menes Lassa ja sit se ihmeellinen... Tää tuliko he? Niin mulla lähti auto ihan irti siitä, kun... Pirkkele. Tai meidän renkaat osui yhteen. Vittu mä pelottin siinä, kun me otin Dreamwire Minia sitten sen kanssa. No arvaa pelottiks mua. Niin sä olit pääsen sisälle. Dreamwire, missä vaiheessa? No siinä... Niin. Missä mun siipi meni, haloo? Nyt hetki taukoa ajamisesta, saatana. Sitten hinkkaamaan tota vitu Kanadaa. Ai saatana. Toi, okei, toi tokaan mutkaan toi mun... Hetki breikkiä, hetki breikkiä. Jos mä niinku jarruttaa. Saa vehkeä. Mitä vittua? Mä menin liian liikaa taakse. Tai niinku, niin, fallbackisin siis. Uuuuf. Vähän droppas freimeä. Ainakaan pitkät pelisessarit. Pudottaa freimejä, miksi? Kamaa. Kamaa. Tossa oli aika kova bang bang. Nettivittuura. Hello. Hello. Ei kai siinä, mä pidän nyt hetken taukoa. Mä luen ehkä brekkistriimiä päälle, tai sit mä luen suoraan vittu aurista. Katotaan nyt. Käytin termiä, kusit omiin muroihis yhden kierroksen aikana. Semmosta sattuu. Kännissä rapula. Tää. Mutta ei siinä. Ei voi sanoa muuta tosta kisasta kuin että network cable on tukkut. Oi saa okei. Se on aika tympiä toi juttu. Sitten mä oon käynyt sitä uudelleen peli. Lyön ehkä brackistriimi on vielä päällä, mut katon tuolla. Onko sammua? Nois. Se on nyt bye bye. See ya later. Alligator. Tää on ankkaa.